Antti otti pikkasen meikäisenkin roolia kertomalla kaikki, mitä täällä tapahtuu. Autohuoltohan siis itse asiassa, mutta mä kertaan nyt, mitä tänään tapahtuu. Meillähän on se 500 makkaraa tänään jaossa, on kahvia, pullaa, arvontoja, onnenpyörää löytyy täältä, joka muuten pyöräytetään sitten tasatunnen liikkeelle. Katsotaan ne säännöt sitten, jahka siihen päästään. Miten sen kanssa käy. Mutta nyt päästään hetkeksi ääneen Antti Ylinikkelä. Kerropa sinä, mikä on meininki, pössytunnelma ja kaikkea muuta. Mutta kerro myös näille tuhansille ja taas tuhansille asiakkaille, jotka tänne on rynnännyt joko ilmaisen makkaraperän tai sitten pyytämään tarjousta, niin mikä meininki tässä Karlassa on? Sehän me kaikki tiedetään, että tämä on 4. järjestyksessään Karla huoltoasema. Ja tärkein pointti on tietysti, että täällä saa tuota bonuskertymää hiukan kerrytetty, mutta otappa tää mikki ja kerro hiukan. No niin, kiitoksia. Eli on Ylinikkelän Antti ja tämän Karla Porin vetäjä ja on vanha yrittäjä tässä paikassa ja lähdettiin tähän Karlaan mukaan sitten ja tarkoituksena on tänään viettää ja huomenna avajaisia ja tässä on paljon ohjelmaa, eli on arvontaa ja on onnenpyöräarvontaa, sitten on vähän bändi soittaa, Zimpiitti, että Jussi Haanpää on esiintymässä. Sitten meillä on hyviä huoltotarjouksia, ilmastointihuolto muun muassa 59, sitten on kausihuolto 99. Niitä kannattaa tuosta toimistosta pojat ottaa varauksia sieltä vastaan, niin kaikki tänään varatut hommat menee niihin hintoihin sitten. Ja öljynvaihdoista sai se -25 ja sulista -30 rossaa, et siinä on hyviä tarjouksia, kannattaa hyödyntää. Sitten päiväohjelmasta muuten, eli tosiaan bändi soittaa tässä 3 settiä. Puolelta päivin 12 oli se autohuutokauppa Jetron toimesta. Vedetään 3 tonnia kotiin, ainakin tavoite. No ei mitään. Sitten meillä oli, mitäs meillä muuta oli? Joo, ei mitään autohuollosta pitää sitten seuraavaksi kertaa. Eli tosiaan tehdään kaikille merkeille kaikkia huoltoja, lukunottama peltikorjauksia ja tosiaan nopealla syklillä ja joustavasti ja hyvin palvellen ja se on meidän toimintaperiaate, että kaikki autot ja asiakkaat tulee hyvin hoidettua. Käyntiin, mä olen jatkuvasti äänessä vähän liikaakin, jos tuntuu, että se harmittaa, niin tulette vaan ja pätkäsitte päin huonoa, niin mä aina hetkeksi hiljenen. Kiitoksia. Vietetään oikein mukava päivä tänään.